Moi, tää on tällainen nopea Sansa-esittely. Ja tämän pelin nimi löytyy tuolta deskistä. Et ladatkaa vaan. Tästä tulee tosi lyhyt. Koska mä voin vaan esittää tätä peliä. Uip. Mut kyllä tässä ehkä minuutin pituinen voi tulla. Ja mun enkka on tosin tässä 105. Mitä? Oottakaa. Aina. Oli vaan yksi juttu, mutta ei se ollutkaan. Tässä on sitten universumin kuulen kissa. Jos mä saisin 106, niin se olisi aika hyvä. Ei! Ja tää on tällainen peli tosiaan.